Morjesta vaan. No niin, tämmösiä kuulumisvideoita taas vaihteeksi. Vähän kaikkea pientä tullut tehtyä. Niin. Vähän niitten kertailua kautta muut. Junnu mönkiä on puokissa nyt tästä näin. Minä sen virittelin pyörimään ja se ei pyörinyt kunnolla sillä uudella kaasuttimella. Sitten minä hoksasin, että siinä oli tämä se uusi välilappa väärinpäin. Tämä mikä on siinä kaasuttimen ja imukalan välissä. Tässä on entinen aika heikolla hapeella. Ja minä purin sen irti. No sitten siinä oli se oma O-renkansa. En tiedä oliko se venynyt tai turvonnut lissä, niin se ei käynyt. Niin minä kävin ostamassa paikallisesta varasalikkista O-renkata siihen. Se oli pikkusen siis epäkeskeinen tämä laippa. Minä en hoksannut sitä silloin. Sillä on nämä pultireijät, niin sillä on väliä, että kumminko pää se on. Minä sen kasasin sitten uudelle O-renkkaalle oikein pää, eikä pöydy vieläkään. Siinä vaiheessa mä sanoin, että äkkinästä ahistamaan jo vähän se. Mutta. Eipä tuo sitten. Sillä vähän sääteli. Tai kokkelin säilyä se oksia ilmaruuvia ja noita, mutta ei oikein kunnolla tokkeentunut siitä. Niin sitten minä otin sen entisen kaasuttimen ja puhistin se. Sieltä löytyy neloventtiilin välistä roska, eli ilmeisesti se on mennyt tuluvia. Minä purin sen uuden kaasuttimen poikkeen tämän. Purin tämän sieltä poikkeen. Pistin vanahan tilalle. Eikä pyöri silläkään. Siinä vaiheessa mä suotan ahista. Ja sitten minä sitä pyörittiin, niin se ryyppypäällä pyöri. Alakku. Vähän sitä sietelin siinä ja sitten se rupesi pyörimään ihan ok ilman ryyppyä, mutta sitten taas kierrokset jäi leijailemaan välille. No ei, siinä sitten piti vaan seosruuvia aukipäin kylmästi käännellä jonkun verran, niin sitten se rupesi tokenemaan sitä. Eli siinä nyt on oletettavasti ollut, että siinä on se kaasutin tuluvinut jo ennen meille tullua silloin. Minä olen pieniä hienosäätöjä välillä tehnyt siihen. Tyhjäkäyntiä lähinnä säätänyt. En muista, onko seosruuviin koskenut millään lailla. Niin, tosiaan puhelin keskeytti tuossa, niin eli se on varmaan ollut se seosruuvi käännettynä pienemmälle sen takia, kun se on mennyt tuluvia se kaasut. Ja nyt sitten vuorostaan, kun se ei tuluvinu, niin se oli sitten niin pienellä, että ei riittänyt polttoaine sinä. Ehkä. Kuvittelisin. Tai joku muu vasta. Nyt minä sen tuossa, sitten kun minä sitä säätelin kylmästi jonkun verran reilusti isommalle, tai aakipään sitä seosruuvia, niin sitten rupesi pyörimään, saa tyhjäkään tietiputtaa ja pyöri nätisti. Ja minä sillä tuossa ajelin radalla. Ketjut ei tippunut nyt kertaakaan, ei sammuillu, ei humppailu, tyhjäkäänti pyöri yhtä nätisti koko ajan, ainakin toistaiseksi. Ja se, että uskomaton pito on nyt noissa nappularenkaissa, huomattava ero on siinä etenemisessä. Nyt on toki sitten se, että kun on vetävilläkin pitto, niin sitten ei meinaa kääntyä sopivassa tilanteessa, varsinkin kun tuo aika jääne osittain tuo pohja tuolla, ja epätasainen on tällä hetkellä kyllä. Toki eri asioista taas Junnu paino alla, kun Junnu ajia sille. Minä pistän tähän vaikka pyörimään vähän videota, kun minä tuossa ajelin. Jossain vaiheessa näkyy, kun minä se lumikohan läpi. Ei ole siinä, että periaatteessa renkaista loppuisi pitoa, kun loppuu se pitoa, kun taka-akselin alle pakkautu niin paljon lunta, että se ei vain yksinkertaisesti renkaan pyriinimisessä.
pitää vielä antaa se jäähtyä, kun tulee käydä kylmänä kokeilemassa kämpistä, että miten se lähtee pyörimään ja pyörii nyt. Vois olla toiveita, että se vastaa alkaa tämän lopella hyvästi. Olisi voinut olla, että se tosiaan, kun tätä olisi säätänyt, niin se olisi pelannut tälläkin. Tai sitten tässä voi olla toki, että ei ole ihan varma, että onko samankokoiset suuttimet esimerkiksi tässä. Mutta voi olla, että se olisi taas se olisi ruuvia tässäkin pitänyt aukasta vaan enemmän sitten reilusti. Mutta kun en ole hirveästi näiden kanssa pelehtinyt, niin enpä tuota osannut ottaa huomioon sitä ennen kuin satuin tuossa toisessa kokeilemaan. Mutta seuraillaan mönkiä ja juttua tuossa. Rata on melko epätasainen. Junnukin varmaan tässä lähipäivänä sillä ajelee, mutta aika möykkyne on, aika jääne on pohja ja pattia ja muita on, niin aika raskas on ajia tällä hetkellä. Sitten Passatin keulalla on lisävalot, MPP:t ja paikalla, siinä pitäisi tehdä vielä ylätuet viritellä. Ne oli mulla tarkoitus tänne laittaa, mutta mulla meni sitten tuon mönkien kanssa leikkissä tuossa oikeastaan valossa aika. Niin se vähän nyt jää siihen tielle se homma. Kunhan minä saan ylätuot siihen paikalle ja vähän sopi säijeltyä niitä vielä kohilleen, niin katsellaan niitä sitten lisää. Ja nyt sitten askartelutilassa on tänään. Siellä on uusi valasirunko nyt katossa. Löytyy, nyt oli tullut Biltema oli tullut noita 2x58-wattisen putken runkoja, kun mulla oli ne 58-wattiset putket tuohon vanhaan runkoon hommattuna. Uudet putket, niin. Nyt löytyy niille putkille tuosta runko, niin ei tarvinnut sitten ostaa putkia, eikä jäänyt kulaiksi moni uudet putket sitten tuonne menikin haettuksi nurukkiin. Nythän täällä taas valaistus tasoittu kummasti, kun on tossakin keskellä tuo valasin kunnossa. Minä olen kyllä tykännyt, että vallo on. Ei tarvi sisällä ainakaan, jos nyt ei ihan jonkun alla ole, niin ohtolampu piässä sitten katella. Nyt taas pitää suunnilleen nähdä touhut. Eipä siinä. Tämmöiset isoimmat hommat varmaan siinä. Ei ihmeitä. Passatti ei ole toistaiseksi tehnyt sitä suuttimen johtosarvaan jälkeen vikakoodia ainakaan. Käynnistymyksestä ehkä pikkusen hävisi semmoinen rynkäytys, mikä siinä aikaisemmin oli, kun starttasi käyntiin. Hiasessa ei ole nyt, on pelannut merkkivalot ja muut ihan ok. Sille en ole vielä tehnyt sen asian suhteen mitään. Sitä pitäisi jaksaa isän tallilla käyttöä ja katsella vähän katastusta varten. Se on helmikuun 10. vai 15. päivä pitäisi viimeistään käyttää leimalla. Pitäisi käyttää tallissa ja katella vähän läpi sitä, että onko siinä mitään ihmeellistä. Eipä tässä sen kummasempia nyt ole ollut. Töissä oli melko raskas viikko, aika lailla liukkaita oli nuo kaikki sivutiet ja muut ja pienemmätkin tiet ja osittain taajamassakin. Niin lämmintä on ollut, että peilin jäällä on paikat ja sitten vaikka on hiekatettu, niin se hiekka tahtoo painua sinne jään sisään. Ei niin hirveen mukava viikko niin sanotusti, mutta siitäkin vaan selvittiin tuossa kerran. Tämmöistäpä täällä Savon suunnalla tällä kertaa. Joita hommia saatu kuntoon ja toimimaan ja jotkut hommat on taas vaihteeksi kesken ja niin edelleen. Eli ihan normisettiä. Eipä mitään. Kiitoksia kun kahtelit videoja ja palataan aiheeseen. Morjens!